Color. Väri. Sininen. Vihreä. Violetti. Valkoinen. Harmaa. Hopea. Musta. Ruskea. Oranssi. Punainen. Keltainen. Kulta. Milk. Maito. Butter. Voita. Ice cream. Jäätelö. Cheese. Juusto. Yogurt. Jogurtti. Eggs. Munat. Cream. Kerma. Sour cream. Smetana. I am good. Minä olen hyvä. You are handsome. Sinä olet komea. He is boy or she is girl. Hän on tyttö. It is nice. Se on mukavaa. We are teachers. Me olemme opettajia. You are nice. Te olette mukava. They are beautiful. He ovat kauniita. Nature. Luonto. Canal. Kanava. Bridge. Silta. Dam. Pato. Island. Saari. Park. Pysäköidä. Bay. Bay. Riverbank. Riverbank. Beach. Beach. Sea. Meri. Ocean. Valtameri. Hill. Hill. Jungle. Viidakko. Forest. Metsä. Day. Päivä. Week. Viikko. 2 weeks. 2 viikkoa. Month. Kuukausi. Weekend. Viikonloppu. Year. Vuosi. Decade. Vuosikymmen. Century. Vuosisadalla. Millennium. Vuosituhat. Hour. Tunnin. Once a week. Kerran viikossa. Twice a week. 2 viikossa. 3 times a week. 3 kertaa viikossa. Every day. Joka päivä. Every other day. Joka toinen päivä. Hourly. Tunneittain. Daily. Päivittäin. Weekly. Viikoittain. Monthly. Kuukausittain. Letter. Kirje. Email. Sähköposti. Phone call. Puhelinsoitto. Voicemail. Puheposti. Text message. Tekstiviesti. Social networking. Sosiaalinen verkostoituminen. Online chat. Online chat. Message. Viesti. Note. Huomautus. Play. Leikkiä. Laugh. Nauraa. Drive. Ajaa. Cut. Leikata. Eat. Syödä.
watch, katsella, fight, taistella, mix, sekoitetaan, teach, opeta, cook, kokki, climb, kiivetä, listen, kuunnella, boots, saappaat, snow, lumi, snowman, lumiukko, socks, sukat, skiing, hiihto, polar bear, jääkarhu, jacket, takki, scarf, huivi, beanie, pipo, snowflake, lumihiutale, hot drink, kuuma juoma, penguin, pingviini, happy, onnellinen, sad, surullinen, angry, vihaisena, excited, innoissaan, nervous, hermostunut, content, sisältö, jealous, mustasukkainen, worried, huolissani, calm, tyyni, surprised, yllättynyt, stationary, paperitavara, bench, penkki, black ink, musta muste, blank paper, tyhjä paperi, blotting paper, imupaperi, blue ink, sininen muste, carbon paper, hiilipaperi, card, kortti, cork, korkki, counterfoil. vastakalvo, It is sunny. on aurinkoista, It is rainy. on sateista, It is windy. on tuulista, It is cloudy. on pilvistä, It is hot. on kuuma, It is cold. on kylmä, It is stormy. on myrskyistä, It is snowy. on lumista, I don't. en, To eat. syödä, Are you coming? oletko tulossa, Do you drink? juotko sinä, Is it over? onko loppu, Let's go. mennään, Courses. kursseja, Hotel administration. hotellin hallinto, Information technology. tietotekniikka, Instrumentation. instrumentointi, Interior design. sisustussuunnittelu, Journalism. journalismi, Law. laki, Linguistic. kielellinen, Management science. johtamistiede, Mass communication. joukkoviestinnän, Multimedia. multimedia, Nursing. sairaanhoito, Ball. pallo, Bag. laukku,
pencil, lyijykynä, shoes, kenkiä, hat, hattu, toys, lelut, table, pöytä, door, ovi, blackboard, liitutaulu, chair, tuoli, basket, kori, towel, pyyhe, cell phone, kännykkä, paper, paperi, stone, kivi, sit down, istu alas, stand up, nouse ylös, lean, nojata, walk, kävellä, run, juosta, jump, hypätä, crawl, indeksoi, kneel, polvistua, bend, taivuta, squat, kyykky, lift, nosta, carry, kantaa, push, työntää,